Olen aikuinen nainen, olen yrittäjä. Takanani on elämän kokemus. Onneksi mä en ole luottanut heidän hallitus, kun heidän lupauksia oli vain poliittisia, kuten aina. Suur pettymys. Vaikka alussa mä uskosin ja mä ajattelin, että ehkä nyt on erilainen. Ehkä oikeasti tämän kerran pidämme yhteen. Mutta kaikki lupauksia ja hoito, mitä te olette lupannut, me ollaan saatu vain laastari. Kiitos teille, rakas hallitus. Suur pettymys.